Taas ollaan ajankohtaisten ja silti vanhojen asioiden parissa. Eli käsitellään viinit kauppoihin ja vapautus siinä mielessä, siirtyminen keskieurooppalaiseen systeemiin. Ja keskustelemassa on Petteri Kallonen täällä. Onko sulla millaisia ajatuksia tähän aiheeseen liittyen? Are you listening? Ei mulla oikeastaan minkäännäköistä mielipidettä tähän asiaan liittyen. Mä en ole kauheasti antanut tälle ajatukselle tai asialle ajatusta. Mä koen, että se ei voi vaikuta mun elämään mitenkään, että myydäänkö viiniä kaupassa vai ei. Mä oon tässä vaan kuuntelemassa sun sarnas. Ei, mutta ei. En mä oon miettinyt. Okei, okay, joo. Tuollaisia asioita. Mut siis kerro sä, mistä sä... Mä yritän... Joo, siis sä voit tietysti säästää mua siinä, että siis nyt Salossahan on hirveän hieno tilanne, tarkoitan sitä, en mä ole mikään ryyppäjä, tässä on taustalla vähän juomien kuvia ja mulla on olutta jääkaapissa ollut monta viikkoa tai kuukausia koskematta ja niin poispäin, että en mä ole mikään suurkuluttaja millään tavalla. Ja Petteri nyt ihan täysin heti tähän alkuun. Niin, siis Perniössä on S-Market, jossa on ihan kiinni suoraan on Alko, eli helposti pääsee käymään Alkossa. Ja Sittarissa Salossa on Alko kyljessä ihan sisällä ja sitten Prismassa seuraava Alko. Mutta tämä ei ole se juttu, vaan se, että me ei olla keskieurooppalaisia, eli siis toisin sanoen en mä nähnyt kenenkään suomalaisenkaan menemään Pariisissa tai missä ikinä Lontoossa kaupassa, niin menemään sinne, että hei, täällä on alkoholia, nyt mä ostan sitä, kun sitä noin helposti saa. Mutta täällä joku soittaa, pannaan pois tää näin. Mä en tiedä, mikä numero pannaan sitä ulos. Ehkä se voi taittaa uudelleen sitten. Mutta siis periaate on se, että mä oon jo monta monituista vuotta, varmaan 10-15 vuotta sitten ollut sitä mieltä, että meidän pitäisi päästä tähän keskieurooppalaiseen systeemiin. Mä vaan en ymmärrä sitä. Niin, ja sitten se toinen, hei. Sulle ei vaikuta mitään. Mulle on kaksi kertaa vaikuttanut se, että olen ollut kaupassa kello 21. Hei, en ole muuten nähnyt tuommoista olutta. Onpa kivan näköinen ja mahtaiskohan tuolla olla hyvän makunen. Otan oluet mulle ja vaimolle ja mennään kassalle. Kuule, ei tätä voi myydä. Mitä? Ei voi olla totta. Kello on 21. Aamulla kello 9. Et voi ostaa mitään. Ei se mulle ole sillä tavalla pois, vaan se periaate. Se on mun mielestä se iso juttu, että sä et voi. Minusta se on keskustapuolueen agendaa tämä, ja Pekka Puska aikoinaan oli sitä mieltä, että kun vahvemmat oluet tulee, niin Suomi menee ojaan siitä. Mulla kesti varmaan 2-3 kuukautta ja sitten mä muistin Pekka Puska, että hei, pitää ostaakin nyt sitä nelosolutta, kun kerran Pekka Puska haukkui niin paljon ja ostin ihan tahallani. Mutta joka tapauksessa se on semmoinen periaatekysymys. Niin. Mitä sä toivot, että muutosta tulisi sitten? No muutos oli se ensi alkuun. Eli nyt kun uusi hallitus tulee tuossa toukokuussa ehkä kesäkuussa ensi vuonna, eli eduskuntavaalit on olemassa, niin yksi ensimmäistä asiaa, ensimmäistä en tarvitse heti ensimmäisenä olla, mutta yksi asia agendalla voisi olla se, että me eurooppalaistutaan ja niitä viinejä saa kaupasta. Sitten voi tulla väkeviä viinejä sinne ja sitten seuraava vaihe on, että sieltä saa väkeviäkin. En mä niitäkään tarvii sillä tavalla, vaan periaatteessa. Mä protestoin sitä, että meillä on tämmöinen holhousyhteiskunta. En mä ole ostanut väkeviä, milloin mä oon ostanut yhden
yhden tota portviinin tuossa varmaan pari kuukautta sitten, ja se on avaamatta vieläkin. Et mä oon ihan hirveä juoppo, kyllä voi, täytyy myöntää, ja ne oluetkin happaneet on jääkaapissa, mutta periaatteessa. Niin, niin, periaatekysymyksiä. Tämä on periaatekysymys, ja mä oon todella vahvasti sitä mieltä. Nyt on mielenkiintoista, Petteri tuossa muuten sanoi, että kun tämä tulee YouTubeen ja tässä näkyy alkoholia taustalla, niin tästä YouTube tekee sellaisen mainosblogin, ettei se mainosta tätä ehkä ollenkaan. En ole ihan varma. Mutta katsotaan. Mä en yllättyisi yhtään, sanotaanko näin. Joo. Toisaalta, Jesko, tämän videon pitäisi saada yli 25 näyttökertaa, että tähän voisi tulla mainoksia. Ai, onko se semmoinen se 25 raja? Ja ei, mutta sille yleisesti. Yleisesti. Okei, mutta sulla oli se ajatus, että tästä tulee kaikki, että saadaan 125 näyttökertaa. Joo, ja sulla oli ajatus, että tähän tulee 12 katsoja, ja mulla on ajatus, että tähän tulee 25 katsoja. Katsoinko näitä joku loppuun? Mitä tämä? Katsoinko näitä ketään loppuun? Pidin katsoa, kukaan loppuu edes, mutta ei se mitään. Meillä on hauskaa, halvat huvit ja niin edelleen. Toivottavasti tämä ei täällä pelota. Tämä on Halloweenin loppua tässä näin, ja mulla on tosiaan Halloween-skeeri ilmennyt tällä hetkellä. Miksi on parta ajamatta, niin se johtuu siitä, että mä en voi partakonetta käyttää, kun se sattuu niin sairaasti. Mutta mä en nähdä, että sulla on parta. Mitä tää? Mä en edes nähnyt, että sulla on partaa. Ai jaa, ei nähnyt, mutta sä näet ton, mikä tuolla on tuossa reunassa, se taitaa niin näkyä. Joo, niin, mutta kuitenkin niin vakavasti ottaen. Alkaaks videoideat menee vähän huonoksi? Sano suunnilleen, mä en kuulu, kun mä nauraan kikana täällä. Ei mitään. Joo, selvä. Hei, mutta oikeasti niin pistäkää alle kommenttia siitä, että mikä teidän mielestä on. Onko se ihan hirveetä, jos viinit vapautetaan tuonne kauppoihin? Meneekö Suomi nurin siihen keskioluen, tai siis sen vahvemman oluen tuomisesta kauppoihin? Niin kulutus laski selvästi. Mä olen ostanut 4 tai 5 kappaletta väkevää sen jälkeen, kun se 3 vuotta sitten vapautui tämä homma. Siis kaupasta, tavallista kaupasta, mä olen suurkuluttaja kyllä, että niitä voi niitä joitakin vielä jopa löytyä tuolta kaapista tai tuolta kylmäkellarista tai jostain, mutta kuitenkin pistäkää kommenttia ja omia ajatuksia siitä, että mitä te olette mieltä tästä. Mikä on paras viini? Mikä on paras viini? Hei, muuten, joo, siitä mä sanonkin, että se on taas semmoisen vinkin, että jos te haluatte, niin ette tiedä, että mitäs viiniä pitäisi ostaa. Mulla on ruvennut makuaisti vissiin turtumaan, mutta niin paljon viiniä mennyt. On sama, että minkä viinin ottaa melkein valkoviinin esimerkiksi kanan tai kalan kanssa, niin ne tuntuu mätsäävän aika hyvin. Mutta mun vihje on, menkää viinilehti.fi. osoitteeseen, ja siellä on hyvät vinkit, ja kaikki mikä on 3, 4 tai 5 tähteä, niin on oikeasti hyviä, ja mä oon vuosikausia katsonut sieltä arviointeja, ja luotan heihin kuin bukkisuuriin sarviin, eli toisin sanoen, jos ne sanoo, että joku viini on huono, siis huono oikeasti, että se saa 1 tähden ja se on -2, eli ei missään tapauksessa hintansa arvoinen, niin se oikeasti pitää paikkansa. Olen muuten kokeillut kerran tämän ja olin palauttamassa alkoon sitä viiniä sitten. Ja jos muuten löydätte semmoisen huonon viinin, eli siinä on jotain vikaa oikeasti, niin pullo korkki kiinni ja alkoon takaisin, saat varmasti rahat takaisin siitä. Niin, tai muuten me tehdään haukkumisvideo siitä. Juuri näin. Tämä nimenomaan. Ei oikeasti, joo, tämä mulle alkon kaveri, ja nyt täällä kitisee tämä mun tuoli. Jutut tässä näin. Mutta joo, näin se menee. Kyllä. Ihan loppukaneettina siihen, niin se Iltalehti plussa, niin se taisi kääntyä voiton puolelle. Vielä en tiedä, mutta parin päivän, ehkä ensi maanantaina tiedän, että palautettiinko ne rahat siitä jutusta.
katsotaan. Kyllä. Kiitoksia kaikille ja palataan juttuihin myöhemmin. Kiitos. No, morjens.